kaksi viikkoa takana, tai 2,5 viikkoa takana Vaasan Sportissa. Mietteitä tästä alusta Sportissa? No on ollut kyllä tosi kivaa, että olen viihtynyt hallilla ja jätket ottanut hyvin vastaan. Ja olen viihtynyt kaupungissakin tosi hyvin. Että hieno paikka, eikä vielä ole ainakaan ollut mitään pahaa sanottavaa. Paljon tapahtumia, tulit nopealla varoitusajalla ja sen jälkeen tässä 2,5 viikossa on tapahtunut aika paljon. Valmentaja on vaihtunut, sitten tuli tämä toinen uutinen tuossa viime perjantaina, että ei ainakaan tylsää varmaan ole ollut. No ei ole, että aika niin kuin myrskyn silmässä niin sanotusti, että paljon tapahtuu. Niin. Mutta siis niin kuin sanoin, niin, että on ollut kivaa ja että ei ole niin kuin siihen vaikuttanut mitenkään, että on ollut tätä hälinää ympärillä. Että jätkät kopissa kyllä tekee päivästä toiseen sitä hommaa, minkä takia siellä hallilla ollaan. Että sinne ne ei ole kyllä näkynyt, että on ollut tällaista hälinää ympärillä. Kuinka yhteistyö on sujunut, sanotaan, pakkien toisen maalivahdin Joonas Kuusalan kanssa sekä maalivahtivalmentaja Tapio Kotolan kanssa? No hyvin on sujunut, että pakit on kysellyt paljon multa ja kysynyt asioita, että tykkääkö mä käydä pysäyttelemään rännikiekkoja ja muita. Ja sitten muutenkin meillä on ollut palavereja, missä ollaan saatu niinku, no, lähinnä mut saatu samalle kartalle, että miten joukkue pelaa. Että eihän joukkue voi muuttaa pelaamista, että jos mä tässä vaiheessa tänne tuun. Siis hyvin on sujunut ja Kuusalan kanssa on sujunut hyvin, että reenataan koko ajan ja varmaan kiritetään toisiamme ja hyvin siinä sujunut. Ja Kotolasta on myös tykännyt tosi paljon. Et siinä on tosi innokas kaveri, joka oikeasti, niin kuin, oikeasti haluaa kehittää myös itseänsä maalivahtivalmentajana. Et se on mulle ainakin niin kuin, tosi tärkeää, että tekee työtä semmoisen niin kuin innostava ihmisen kanssa, joka itsekin on tosissaan siinä, eikä vaan niin kuin, oppitelemässä laitoi pystyssä. Frans, minkälaiseksi maalivahdiksi kuvailisit itseäsi? No, rauhallinen, sopivan kokoinen, peitän aika hyvin kyllä omasta mielestä maaliin ja liikun kanssa aika hyvin. Näetkö jossain kenties kehittymisen mahdollisuuksia? No, kyllä mä kaikessa näet. En mä toivottavasti ainakaan ihan valmis maalivahti vielä ole. Et kyllä mä haluan pystyä paremmin pelaamaan, mitä mä oon tähän mennessä uralla ikinä pelannut ja kuitenkin vielä aika nuori, niin kyllä mä oletan, että mä pystyisin melkein 10 vuotta kehittyä tässä vielä paremmaksi maalivahdiksi koko ajan. Minkälaisia ajatuksia Sport herättää ylipäätään sinussa? No herättää. Tuossa on kyllä aina ollut, että tuossa kun on Vantaalla pelannut mestispelejä, niin kyllä sitä Sporttia on aina katsonut, niin kuin, että niin kuin aina herättää semmoisia ylimääräisiä niin kuin tavallaan jännityksiä tai latauksia siihen peliin, kun on Sportti vastas, että on ollut aina kovia pelaajia. Vieraspeliä niin kuin Vantaankaan en ikinä täällä pelannut, että nyt tuossa sai nähdä tuon kotiyleisö ja siitä on kuullut paljon juttuja, niin kyllä se oli oikeasti niin kuin, tosi makeata, kun sen näki. Niin kuin, silloin oli ne tifot ja muut siinä mun ensimmäisessä pelissä, niin kyllä se oli hienoa, että ei liigassakaan kovin monella joukkueella tuollaista ryhmää tuolla on. Niin no, ehkä Jokereissa, missä sinulla on kokemuksia myös, niin siellä on eteläpäätö. Mutta siis eteläpäätökin on tosi hieno faniryhmä ja kunnioita heitäkin paljon, mutta kyllä se oli hieno nähdä niin kuin tavallaan pienellä paikkakunnalla, että saadaan tuollainen niin kuin huumahalli jokaiseen kotipeliin. Niin kyllä se jotenkin niin kuin melkein kylmiä väreitä herätti. Mitäs mieltä olet? Näistä Sportilla on, sanotaan, Uittoa, Heikkistä, kumppaneita, Kiviniemeä, jotka heittäytyvät paljon kiekon eteen. Kuinka paljon keskustelet pelaajien kanssa näistä tilanteista, että koska heittäydytään ja koska ei? Lähinnä sitä niin kuin veskarina, että harva sitä enää tekeekään sitä, että joku pakki enää siinä metrin päässä, kun joku on lämmännyt sinivältä, yrittää mailalla sitä blokata. Että se on vähän tyhmä, enemmänkin ohjaa se aina jonnekin yläkulmaan, kun saa torjuttua. Mutta jos siihen linjalle ja lähelle pääsee, niin kyllä se aina se pelaaja siihen menee. Että se on aika yksiselitteinen homma. Minkälainen maine Sportilla on tuolla muualla ja uskotko Vaasan imuun tässä ensi kaudeksi esimerkiksi? Kyllä mä uskon, että imu on ja oikeasti pelaajilla haluaa tulla tänne, kun tiedetään vielä, että millainen niin kuin kiekkokaupunki tämä on ja muuta. Että ei pelkästään sen pelillisen annin vuoksi, vaan myös sen, että oikeasti tämä on niin kuin kaikki tietää, että
että niin kuin Mestiksessäkin on joukkue, jolla on tuommoinen niin kuin fanikulttuuri ja muut, niin ihan varmasti niin kuin herättää mielenkiintoa. Sinä tunnet Sportin ensikauden molemmat valmentajat, sekä Tomek Valtosen että Ari-Pekka Pajuluoman. Minkälaisena näet tämän tandemin tuolla Sportin takana ensi vuonna? No kyllä se jämäkkä tulee olemaan, ettei mene asiat sormien läpi. Että kyllä siellä ihan varmasti kaivetaan niin kuin jokaisesta jätkästä se viimeinenkin pisara esiin. Että se ei mun mielestä ainakaan huono juttu voi olla. Että. Ja lisäksi tosi niin kuin semmosia Maukasta nyt vähän vähemmän on kokemusta tietenkin tämän parin viikon aikana, Tomekista vähän enemmän, niin kuitenkin molemmat tuntuu semmoiselta, niin kuin Tomekki ainakin on ja Maukkakin on toistaiseksi vaikuttanut siltä, että on niin kuin pelaajaläheisiä ja silti pystyy niin kuin kaivaa se esiin, että ei ole mikään semmoinen niin kuin natsimeininki, mutta silti on niin kuin tosi jämäkkää. Et valmentajat antaa pelaajille luottoa, mutta jos sitä luottoa ei käytä, niin kyllä sitten niin kuin, siitä saa kyllä kuullakin, että semmoista molemmin puolista vuorovaikutusta varmaan tulee olemaan valmentajien ja pelaajiston välillä. Eli voisi kuvitella, että tämäkin lisää Vaasan Sportin vetovoimaa ensi kaudella? No jos multa kysytään, niin aivan varmasti. Että ei kyllä niin kuin, kummastakaan ei ole yhtään, niin kuin, ei ole ainuttakaan pahaa sanaa sanottavana. Että aivan varmasti lisää. Ensi viikolla alkavat pudotuspelit. Mitä ajatuksia ne herättävät? Sehän on niin kuin hienointa aikaa, mitä aina koko kausi pelataan pelejä ja odotellaan, että päästään playoffeihin. Ja joka ikinen joukkue haluaa päästä playoffeihin. Että se on tosi makea, että me päästään nyt, saadaan se mahdollisuus, että päästään sinne pelaamaan ja vääntää niin kuin ihan, siinä ei sitten kovin montaa kertaa saa hävitä, eikä toivottavasti hoitetaan koko ajan, että pelit jatkuisi mahdollisimman pitkälle. Ja tosi paljon odotan kyllä, että pääsee pelaamaan playereita.